Moi! Nyt on tiistai, kello jotain 11:30. Mä oon vaan maannut sängyssä ja äsken mä editoin yhden video. Mutta tänään on selkeästikin todella hidas päivä. Mä oon jotenkin ihan niinku nuutunut. Nyt mun täytyy soittaa mun mekon suunnittelijalle ja sopii sen kanssa vähän juttuja. Mun pitää ilmeisesti lähteä huomenna Helsinkiin mittauttaa ja jotenkin suunnittelee sitä mekkoasiaa siinä linnajuhliin. Ja mä oon ihan sika innoissa, mutta jotenkin kaikki tulee niin äkkiä. Mä oon jo nyt testata tätä Oatlyn matcha lattea, tämmönen kylmä kahvijuoma. Tai itse asiassa matcha latte ei kyllä ilmeisesti ole edes kahvi, eikö se ole niinku teetä? Okei, mä en tiedä, onko se hyvä asia vai ei, mutta mun mielestä haisee salaatilta. Siis mä oon juonut joskus matcha lattea, se oli kyllä paljon voimakkaamman makuinen, että tää maistuu mun mielestä niinku siltä, vähän niin kuin olisi kaurapuura ja sitten sinne olisi kaatanut maitoa ja sitten lopuksi olisi se maido. Se on niin kuin pahaa oo. Siis mä en kestä miltä mä näytän tänään. Siis mä laitoin just rasvaakin naamaa vaan kiiltää ja mä yritän nyt saada ihoa vähän parempaa kuntoa just linnan juhlia ajatellen, mut muutenkin. Jotenkin nyt on taas lähtenyt tosi paljon rönsyilee tää mun ihoni. Ja tällaiset pienet saa niinku meikillä peitetty, mutta sitten kun mulla on tommosia isoja, niin sitten kun laittaa meikkiin, siihen jää kauhean sellainen kumpu. Mutta nyt mä oon kunnostautunut ihohoidon suhteen, koska oon ehkä ollut vähän laiska aikaisemmin. Mulla on siis synttärit perjantaina ja nyt on tiistai. Ja tänään me kavereiden kanssa ns. Juhlitaan mun synttäreitä, eli mennään saunomaan ja tehdään kasvunaamioita ja katsotaan jotain vanhoja Disney-leffoja. Ihan parasta. Siinä mä lähden nyt kohta. Siis ihan parasta, että voi tän näköisen lähteä viettää omia synttäreitä. Mut kiva. Hengot kavereiden kanssa silleen rennosti. Huomenna mä täytyy lähteä siis Helsinkiin ottamaan mittoja itsestäni pukua varten. Oon saanut puvusuunnittelija valittua. Jes, hyvä minä. Ja tulee sairaan kiiran pitänyt 2 viikon sisällä. 2 kertaa käyn Helsingissä ja se ei ole mikään nopea juttu, koska siinä tosiaan aina se bussi kestää 4 tuntia. Eli se vie kyllä sille aivan siis koko päivän. Onpas mun huonosti toi. Mut joo, sinne täytyy lähteä huomenna, niin kiva tälleen viettää nyt rennosti tää ilta. Mä luulin, että me tultiin juhlistaa mun synttäreitä. Nää toi joulutorttui klökiin, mä toi joulusuklaat. Musta tuntuu, että nää on sittenkin pikkujoulut. Paljon onnea, hyvää joulua, paljon onnea, hyvää. Mutta siis, mä sain Uunalta lahjapaketin. Ja miksi musta tuntuu, että tämä paketti? Täällä on, siis mä voisin sanoa niinku veikkauksen, että liittyy merenneitoihin tai yksarvisiin. Tai kissoihin. Koska ne on kestoteemat aina lahjoissa. Mä tiesin! Kissoja! Onpas hän syppö. Ei vitsi, me oikeesti just tarvitaan näitä. Ihana, tää on ihan ollen näköinen. Onks tää on joulukoristettu? Illan teeman mukaisesti. Ei vitsi, ihan sikahienot. Joo. Niissä on lunta. Ihan sairaan kivat, kiitos. Nää on just kiva, kun mä oon yrittänyt etsiä siis, mutta kun aina niinku värikkäitä, ja sit kun mä haluaisin just tyyliä toimistollekin, ja sit kun ei meillä ole siellä mitään silleen, niinku, silleen väriä, tai jos laittaa vaikka punaisiin, sit ne ei silleen sovi. Mä oon tällaiset neutraalit. Mun mielestä on jotenkin iso. Meidän ohjelma tänään on siis mennä saunaan, tehdä jotain naamioita ja noit. Voi niin. Porin murre. He toivat noi joulutorttu värki, niin syö joulutorttui ja pataattirannuja best. Koska täytyy olla joku kortti. Mut kun mä unohdin töihin kaikki mun tarrat ja kiiltokuvat, sit mä rupesin penkoon, että mitä täältä löytyy. No, sä voit katsoa sen. Minun näköiseni.
Se on meidän näköinen se toinen puoli sit. Yeah. Se, joo, to, sun näköinen toi puoli ja tää toinen on sit meidän näköinen. Siinä on kaikki tarrat, mitä löytyy täällä. Siis ketä nää on? Minä. Koska ei ollut... Nyt kun mä katson, niin toisaan, niin mä tajun. Ei ollut mitään muita tarroja täällä, kun hyvää joulua ja sit mun vanhoja koulukuvia. Töpseli on kissa kaunein. Paljon onnea Milla! Paljon onnea vaan! Nyt me tehdään kamujen kanssa losnaamioita. Meillä on myös hiusnaamioita ja sitten me mennään saunaan. Oli ihan sikakiva ilta kaumojen kanssa. Mä tulin just kotiin ja ajattelin editoida ihan hetken tätä videota sillä aikaa, kun poikaystävä lähtee vissiin ostaa huomiselle meille eväitä, bussimatkaksi tai aamupalaa, koska mä en ainakaan osaa syötyä tyyliin ennen aamu 8, niin sit voisi jäädä bussissa matkalla Helsinkiin. Mutta nähdään seuraavassa videossa. Moikka!